Nyt katsotaan Manninpellon tietä pitkin pohjoiseen päin. Tontti Manninkuja 1 on tossa. Ja tossa on se virkistysalueen pelto ja sen jälkeen alkaa tuolla mäessä heti se iso luonnonsuojelualue. Ja sen takana on sitten Serena ja Korpilampi. Hotelli ja lampi. Sitten me aloitetaan tästä tontin kulmasta. Tässä on vesi, tässä on kunnallistekniikka tulee tähän. Ja käytännössä tästä tulisi niinku ajotie sitten tontille. Johonkin tähän saa sitten sen suunnitella. Mutta täältä kujalta päin. Tässä on länsiraja. Vieressä on vastaavan kokoinen, vähän eri muotoinen tontti. Omistajan mukaan siihen ei ole ihan heti tulossa mitään. Niin kuin näkyy, niin siinä on puuvajoja ja semmosia. Koukataan tuonne keskelle tässä kohtaa. Eli tässä on reilu 20 metriä leveyttä näin päin. Ja pituuttahan tällä tontilla on niinku reilusti, en nyt muista metrejä, mutta olisiko ollut 45-50. Ja se jatkuu tämän koira-aidan ohi ja se siirtyy toi aita sitten. Täällä on pohjoisraja. Eli tähän saa tuoda tähän tontille sitten niin pintamaata, mitä tähän nyt mahtuu. Istutaan siihen sitten vaikka tuija-aita väliin. Siinä on yksi kulma. Ja tää aita tietysti siirtyy tästä pois. Joo, ja tästä tontin keskikohdalta se näyttää sitten toi virkistysalue ton näköiseltä. Tänne voi tulla katsoa omatoimisesti. Toki on se ystävällistä ilmoittaa. Ja vielä mukavampi, jos jätätte tarjouksen. Kyseessä on aika motivoitunut myyjä, että tästä olisi tarkoitus päästä nyt tänä kesänä eroon. Tervetuloa!